Monipaikkaisuus tarkoittaa käytäntöä tai elämäntapaa, jossa yhden kiinteän asunpaikan sijaan ihmiset viettää aikaa usealla eri paikkakunnalla samanaikaisesti. Monipaikkainen elämä on jatkuvasti yleistynyt Suomessa ja siihen on monta eri syytä. Esimerkiksi työssäkäynti tai opiskelu eri paikkakunnalla, vapaa-ajan vietto, erotilanteisiin liittyvä lasten vuoroasuminen tai vaikkapa etäomaisten hoito. Meidän omien tutkimusten mukaan niin suurin monipaikkaisten asukkaiden ryhmä Suomessa on maaseudun vapaa-ajan asukkaat ja on arvioitu, että maaseudun mökeillä viettää aikaa säännöllisesti jopa 2,4 miljoonaa suomalaista. Hankkeessa tutkittiin, miten monipaikkaisuus vaikuttaa maaseudun terveyspalveluiden kysyntään ja tarjontaan millaisia terveyspalveluita monipaikkaiset asukkaat käyttää, millaisia palveluita he haluaisivat käyttää, millaisia esteitä palveluiden käyttöön liittyy ja miten monipaikkaisuus pitäisi huomioida terveyspalveluiden järjestämisessä. No tässä vapaan asukkaille suunnatussa kyselyssä noin 40 prosenttia vastasi, että oli käyttänyt sotepalveluita palveluita mökkipaikkakunnalla viimeisen vuoden aikana. Suurin osa oli käyttänyt julkisia terveyspalveluja, mutta myös yksityisiä palveluja käytetään mökiltä käsin. Kyselyyn vastanneet oli kiinnostunut hyvin erilaisista palveluista ja tämän kiireellisen hoidon lisäksi eniten kiinnostusta herätti hammashoito ja laboratoriopalvelut. Ja lisäksi yli puolet vastaajista oli kiinnostuneita kokeilemaan erilaisia etä- ja liikkuvia palveluita. Monipaikkaista asukkaista vapaa ja asukkaat sijaitsevat selkeästi kauempana terveyspalvelusta kuin vakituiset asukkaat. Suurimmalla osalla lähin terveysasema on kohtuullisen lähellä, enintään noin puolen tunnin matkan päässä, mutta sitten erityisesti ympärivuorokautisen päivystykseen etäisyydet on pitempiä. 22 prosentilla jopa yli tunnin matka. Vakituista asukkaista yhtä kaukana asuu kuitenkin vain 4 prosenttia. No, suurin osa vapaa asunnoista sijoittuu maaseudun pienin kuntiin, jossa toimii vielä se oma terveysasema, mutta sitten nämä ilta-, yö-, viikonloppuajan päivystykset on usein suurissa kaupunkikeskuksissa, jonne sitten on kuljettava pitempi matka. Sen lisäksi siellä kunnan sisällä vakituinen asutus keskittyy taajamiin ja vapaa ja asutus on lähinnä hajastusalueella tai taimien ulkopuolella, erityisesti ranta-alueilla. Ja viimeiset kilometrit sinne kesämökille usein joudutaan kulkemaan pieniä teitä saarimökille jopa veneellä, jolloin siihen matkaan sitten kuluu enemmän aikaa. No, Vapaa-asuntojen tärkein käyttäjäryhmä on eläkeikää lähestyvät eläkkeellä olevat ikäluokat. Ja heille Ongelmat tässä saavutettavuudessa voi rajoittaa sitä vapaa asunnon käyttöä ja siinä mielessä niin kuin heikentää sitä elämänlaatua. Mahdollisissa hätätilanteessa avunsaannin lisäksi kyse on myös turvallisuuden tunteesta vapaa ajan asunnolla ja Monipaikkaisten asukkaiden huomioittaminen terveyspalvelun käyttäjänä voi tukea myös maaseudun vakitusten asukkaiden palvelujen saavutettavuutta. Monipaikkaisten asukkaiden terveyspalvelujen kysyntä on jo usein luonteeltaan kiireellistä. Tässä hankkeessa me ollaan tutkittu sairaaloiden päivystyksen käyttöä eri alueilla ja eri sairaaloissa. Ja me ollaan havaittu, että erityisesti niillä alueilla, joissa on paljon monipaikkaista asumista, esimerkiksi vapaa-ajan asuntoja, niin nähdään siellä kiireellisen hoidon käytössä kesäkuukausina kysyntäpiikkejä. Sellaisilla alueilla, jossa on paljon kesäasukkaita, niin kuin Pohjois-Savo, Etelä-Savo, Itä-Savo, niin ne piikit ajoittuu nimenomaan sitten sinne kesäkuukausille, kun taas sitten Lapissa ja Kainuussa kysyntäpiikit siellä päivystyksen käytössä ajoittuu kevätkuukausille. Ja ollaan havaittu, että niillä alueilla, joissa on paljon vapaa asumista, niin päivystyksen käytöstä jopa 10 prosenttia on sitä käyttöä, mikä tulee sieltä oman sairaanhoitopiirin alueen ulkopuolisten asukkaiden käytöstä. Ja tätä Kausivaihtelua vähän tasoittaa se, että esimerkiksi kesäkuukausina sen oman alueen väestön kysyntä vähän vähenee. Meillä on tässä hankkeessa tunnistettu keinoja sekä alueellisia keinoja, joita pystytään ottamaan siellä terveyspalvelujen järjestämisessä itse huomioon, tai sitten kansallisia keinoja, jotka vaatii lainsäädännön muuttamista tai vähintään kansallisen tason koordinaatiota. Näistä alueellista keinoista voisin nostaa esiin sen, että paikallisista terveysaseman ja terveyskeskusten palveluista viestitään niille monipaikkaisille asukkaille paremmin. Toinen on se, että julkisten palvelujen yhteistyötä lisätään ja esimerkiksi kuntien välistä laskutusta yksinkertaistetaan. Kolmas keino alueellisesti on se, että otetaan niitä jo olemassa olevia rakennuksia, niin kuin kouluja, tai kylätaloja osaksi sitä liikkuvien palvelujen palveluverkkoa. Näistä kansallisista ratkaisuista voisin nostaa esiin sen, että perustetaan tämmöinen kansallinen etäterveyskeskus. Suomalaiset voisivat kohdistaa terveysaseman valintansa tähän kansalliseen keskukseen ja käyttää etävastaanottopalveluita mistä tahansa. Toinen keino on se, että vähennetään tätä nykyisen terveydenhuoltolain mukaisen kiireettömän hoitopaikan valinnan määräaikaa vuodesta puoleen vuoteen. Tämä tukis sitä, että ihmiset voivat asua esimerkiksi puoli vuotta siellä kesäasunnolla ja tehdä siinä siihen kauteen liittyvän terveysaseman valinnan paremmin. Valinnanvapaudesta kannattaisi myöskin viestiä lähtökohtaisesti paremmin suomalaisille. Ja kolmas keino on se, että tuetaan hoitosuunnitelmien tekemistä. Hoitosuunnitelmat on hyvä apuväline esimerkiksi pitkäaikaissairauksiin ja hoitosuunnitelman avulla pystyy ilman erillistä valintaa sitten käymään paikallisella terveysasemalla.